Hei, minun nimeni on Hanna Tiirinki ja olen erityisasiantuntijana THL reformit -yksikössä. Tässä omassa esityksessäni mun puheenvuoron näkökulmissa on asiakaskeskiössä. Mikä on laatutiedon arvo asiakkaalle ja mitä asiakaslähtöisyyden kehittäminen laaturekistereissä konkreettisesti voisi tarkoittaa? Eli ollaan siellä asiakkuuden keskiössä ja tämä puheenvuoro jotenkin ähm, Ehkä kokoaa näitä edellisiä puheenvuoroja, Pia-Mari ja Jonna Salosen puheenvuoroja, ja peilailee, heijastelee sitä asiakkuuden, asiakkuuden roolia, asiakkaan näkökulmaa ja asiakaslähtöisyyden kehittämistä kansallisissa laaturekistereissä. No ensimmäinen kysymys on tietysti se, että miten määritellään laatutiedon arvo. Meillä on erilaisia määrittelyjä laadun arvioinnille tai laadulle ylipäätään, mutta keskiössä tässä mun puheenvuorossa on se, miten asiakas tai potilas määrittelee laadun. On aika monenlaisia kysymyksiä, joita asiakkaan tai potilaan näkökulmasta herää, kun keskustellaan laadusta. Millaista laatua kuvaavaa tietoa on saatavilla? Mitä tietoa saan omasta hoidostani? Mitä tietoa saan hoidon laadusta? Keskeistä on myös kysyä, mitä tietoa minusta kerätään ja miksi. Mitä tietoa lääkäri saa tilanteestani tai sairauteni hoidosta? ketkä muut näkevät tietojani ja monia muita tämänkaltaisia kysymyksiä, joita on tärkeää pohtia laaturekistereiden kehittämistyössä. Viime viikolla meillä oli THL kutsuttuna asiakkaita ja potilaita yhdessä kehittämään laaturekisterityötä. Ja näitä kysymyksiä nousi heidän puheenvuoroissaan ja yhdessä mietittiin, millä tavalla laaturekistereiden kehittämistyössä näihin etsitään myös vastauksia. No, laadun elementit muodostavat asiakaslähtöisyyden perustan. Öm, yleisinä laadun määrittelyn tekijöinä voidaan nostaa asiakaskeskeisyys, palvelujen saatavuus ja saavutettavuus, oikeudenmukaisuus, vapaus valita, potilasturvallisuus, korkeatasoinen osaaminen ja vaikuttavuus. Mutta kyllä laaturekisterityössä yhtenä kriteerinä lisäksi voisi olla asiakkaan osallisuus, joka tarkoittaa kuulluksi tulemista ja mahdollisuuksia osallistua myös laadun kehittämiseen. No, laaturekistereissä on kysymys siitä, että sovitetaan yhteen erilaisia tietotarpeita. On selvää, että tietotarpeita on asiantuntijalla, hoitavalla lääkärillä, potilaan, potilaan hoidosta, Tarvitaan tietoa maakuntien käyttöön, kentälle organisaatioihin organisaation, tai hoidon, hoidon laadusta ja vaikuttavuudesta, mutta yhtä lailla asiakkaalla on tietotarpeita. Esimerkiksi miten terveydentilani on muuttunut. Luodaan siis yhtenäistä ymmärrystä tietotarpeista ja sisällöistä nimenomaan asiakkaan ja potilaan hyödyksi. Ja tavoitteena on kansallinen vertailutieto hoidon laadun keskeisistä ulottuvuuksista. Kansallisessa laaturekisterihankkeessa erityisesti peilataan lääketieteelliseen vaikuttavuuteen, potilasturvallisuuteen ja asiakastyytyväisyyteen. Ja sieltä summa summarum tavoitteena on avoin ja läpinäkyvä tieto asiakkaan hoidon ja valintojen tueksi, mutta yhtä lailla palvelun järjestäjän ja tuottajan laadun vertailuun, arviointiin ja kehittämiseen. Laaturekisterit antavat meille työmenetelmiä, työvälineitä, paitsi tehdä itse valintoja oman hoidomme, hoidomme suhteen, mutta myös yleisesti kehittää suomalaista terveydenhuoltoa. No, asiakaslähtöisen kehittämisen pohjalla on ulottuvuuksia, jotka ovat jo sellaisia vakiintuneita pohjia. se on tietysti lainsäädäntö, joka on kivi, kivijalka, jonne laaturekisterityötä rakennetaan. Ja avoimuus on Suomen hallinnossa keskeinen arvo, eli avoimuuteen ja läpinäkyvyyteen on myös lainsäädännöllisiä velvoitteita. Mutta arvopohja on toinen, toinen tekijä, eli tieteellisen tutkimustiedon suodattaminen kehittämistyöhön on arvokysymys, Halusimme sitä tai emme. Se riippuu siitä, millaiset arvot yhteiskunnassa kulloinkin ovat hallitsevia. Tällä hetkellä elämme äh, terveydenhuollon kehittämisessä myös soteuudistukseen peilaten sellaisen yhdenvertaisuuden, oikea-aikaisuuden sekä laadun vahvistamisen yhteiskunnassa. Asiakaslähtöisyys on keskeisenä prinsiippinä myös yleisesti terveydenhuollon kehittämisessä. Mutta myös tämmöinen palveluperustainen toimintalogiikka ohjaa myös laaturekisterin, laaturekisterityön arvopohjaa. Näiden lisäksi täytyy muistaa tällaisia megatrendejä, mitkä vaikuttavat terveydenhuollon kehittämistyöhön ja asiakaslähtöisyyden ää, asemoimiseen erilaisiin, erilaisiin hankkeisiin. Asiakaskokemusten arvo on yllättävän niin kuin, suurena tekijänä tällä hetkellä kaikessa soten keskiössä. Myös maine, arvo ja asiakkaalle kulminoituu laaturekisterityöhön. Laaturekisteri voi osoittaa tietynlaisia ää, laadun sekä myönteisiä että ehkä niitä kehittämisen paikkoja, jotka taas vaikuttavat palvelun tuottajan laatuun ja, ja palvelun maineeseen. Nämä ovat niitä tekijöitä, joiden perusteella myös asiakas tekee valintoja. Yhteistyöhön perustuva tekeminen on myös asiakaslähtöisyyden yksi, yksi tekijä ja yksi näkyväksi, näkyväksi tekemisen muoto. Elämme yhteistyöhön perustuvan tekemisen aikaa ja roolimuutos jokaisella toimijalla muuttuu. Yhteistyö on vastavuoroista sekä asiakkaan että potilaan, ja hoitavan lääkärin, hoitajan ja organisaatioiden välillä. No, asiakaslähtöisyyden kehittäminen ei ole aivan yksiselitteistä tai yksinkertaista, siellä on myös kompleksisia ulottuvuuksia. Kyse on asiakaslähtöisyyden kehittämisessä semmoisesta toimintakulttuurin muutoksesta, yhteisen toimintamallin viitottamisesta. Ja siitä on kysymys myös kansallisessa laaturekisterityössä. Haemme yhteistä mallia haemme oikeita viittoja, etsimme ratkaisuja, löytää oikeita polkuja, jotta pääsemme sellaisen laatua kehittävään toimintakulttuurin maailmaan. Kansallisesti tällä hetkellä ei ole olemassa yhtä yhtenäistä laaturekisteriä, mutta yksittäisiä on paljon. Myös on paljon opittavaa ja malleja maailmalta, joita sovellamme asiakaslähtöisyyden vahvistamiseen laaturekisterityössä. Kysymys on siis paitsi myös teknisistä ratkaisuista, mutta yhtä lailla yhteensovittavista toimintaperiaatteista, osallisuudesta, avoimuudesta, läpinäkyvyydestä, valinnanvapaudesta ja laaturikriteereiden yhteisestä määrittelystä. Ja asiakaslähtöisyyden tulee olla laaturekisterityössäkin kehittämisen perustana keskeinen soteen kehittämisen ajuri, ja se tulee sisällyttää tavoitteellisesti kaikkeen kehittämistyöhön. No mihin me laadun kehittämisen viittoja tarvitaan? Laaturekistereiden yhtenä tehtävänä on, tässä kuvassa on tämmöinen metaforaalinen kuva siitä, miten laatu asiakkaalle tarkoittaa ö, tietysti henkilökohtaisia ö, asioita, mutta usein sitä, että hoito, hoito on laadukasta, se on oikea-aikaista ja siinä vaiheessa, kun apua tarvitaan, ei horjahdeta ö, sieltä kummun päältä, mäen päältä, vaan päästään tasaisesti jatkamaan turvallisesti latua eteenpäin, että ei pudota. No, 2016 on jo Lääkäriliiton hallitus ähm, linjannut, että terveydenhuollon laatu ja laatun ulo laadun ulottuvuudet on määriteltävä käsitteenä suomalaisin sanoin, yhtenäisesti ja valtakunnallisesti. Yhteisymmärrys tarvitaan siitä, mitä tietoa laadusta tarvitaan. Me tarvitaan siis suomalaista ö, ymmärrystä ja yhteistä kieltä laaturekisteri, laaturekisterityössä. No asiakaslähtöisyyden näkökulmasta laaturekisterityössä vielä ö, isona tekijänä on tämä osallistaminen. Me kysyttiin meidän pilottirekistereiltä, joita on siis se, nyt seitsemän mukana, keitä laaturekisterien kehittämiseen on osallistettu. Tällä hetkellä henkilökunta on ansiokkaasti mukana, mutta kun katsotaan näitä potilasjärjestöjen tai yksittäisten asiakkaiden osallisuutta, niin vain ehkä puolessa. Mä ajattelisin, että asiakaslähtöisyyden näkökulmasta laaturekisterityössä tavoitteena olisi se, että me saataisiin myös potilasjärjestöt ja yksittäiset asiakkaat yhtä lailla osallistettua kehittämistyöhön kuin tällä hetkellä henkilökunta tai ulkopuoliset äh, asiantuntijat. Asiakan hyöty laaturekistereiden tuottamasta tiedosta on tosi valtava. Siellä on välitöntä hyötyä ja välillistä hyötyä. Ja potilaan osallistuminen omaan hoitonsa on varmasti yksi keskeisistä hyödyistä, joita asiakkaalle laaturekisterit tuovat. Myös vertailukelpoinen tieto tukemassa hoitopaikan valitsemisessa on silloin äh, sellaiseen laadukkaaseen ja, ja yhdenvertaiseen tietoon perustuvaa tällä hetkellä valintoja tehdään ehkä johonkin muuhun perustuen kuin laaturekisteristä nousevaan tietoon perustuen. Välillistä hyötyä tulee suoraan siitä, että asiakas saa parempaa ja vaikuttavampaa hoitoa, kun meillä on laaturekistereistä avointa ja vertailukelpoista tietoa. Meillä on hoidon vasten seurantatietoa, potilaan kokonaisarviointi helpottuu, terveydenhuollon yksiköiden kehittäminen tapahtuu tietoon perustuen ja Tietysti laaturekisterit tuottavat sellaista aineistoa, jota voidaan käyttää tieteelliseen tutkimukseen, ja tieteellinen tutkimus asemoituu kuitenkin sinne oikean elävän elämän kuvaamiseen ja tavoitteeseen ähm, laadun parantamisesta. Me kysyttiin myös meidän pilottirekistereistä tässä hankkeen, hankkeen kuluessa tietoa siitä, että millä tavalla laaturekisterien tietohoitotuloksista on asiakkaiden saatavilla tällä hetkellä. No, joka kymmenes uh, pilottirekisteri asiantuntija kertoo, että tieto on asiakkaiden tai potilasjärjestöjen saatavilla. Mutta hoitotuloksista tiedotetaan asiakasfoorumeissa ja illoissa ehkä joka kolmannen rekisterin uh, kohdalla. Ja hyvin pieneksi jää vielä arvio siitä, voiko asiakas käyttää uh, saatavilla olevaa tietoa esimerkiksi hoitopaikkojen vertailuun. Ja tästä ehkä asemoituu myös kansallisessa laaturekisterissä tehtävä asiakaslähtöinen työ siihen, että me saadaan myös näitä lukuja nostettua niin, että tietoa asiakkaiden käytössä on yhä enemmän. No, laaturekisterin eri tietotarpeet ei siis asemoidu ainoastaan asiakkaan tai potilaan näkökulmaan, vaan laaturekisteritietoa hyödynnetään monitasoisesti. Asiakas- ja potilasnäkökulma on yksi tärkeä palanen, ja se täytyy yhteensovittaa äm, näiden muiden ulottuvuuksien kanssa, joita on siis tuottajayksikkötaso tai kansallinen taso ja jopa kansainvälinen taso. Ja yhtä lailla tieto, joka on hyödynnettävissä äm, monitasoisesti, myös yhdessä tuotetaan laaturekisteritietoa ja laatutietoa. On siis asiakkaan raportoimaa tietoa. Me puhutaan laaturekisterikielellä tällaisista PROM- ja PREM-mittareista jotka tarkoittaa Promit, esimerkiksi toimintakykyä, elämänlaatua mittaavia mittareita, PREM taas tyytyväisyyttä tai asiakaskokemusta. Mutta sen lisäksi on tätä rekisteritiedoista saatavaa vaikuttavuustietoa, joita ammattilainen kirjaa. Ja tässä on myös yhteensovittamisen tarve. Mietitään, mitä tietoa kerätään, ketä varten ja miten sitä hyödynnetään. No, meillä on onneksi tiedossa myös jotakin eväitä, miten asiakaslähtöisyyttä kohti mennään. Me luodaan yhteistä ymmärrystä. Me luodaan yhteistä käsitteistöä. Me luodaan yhteistä kieltä. Me määritellään, mitä laatu merkitsee asiakkaalle ja ammattilaiselle. Me mietitään, miten tietoa hyödynnetään. Me määritellään, mikä on, mitä laatutiedon arvo on asiakkaalle. Ja tässä osallisuus, yhteinen keskustelu, yhteinen vuorovaikutus potilasjärjestöjen ja asiakkaiden kanssa on tie, jota, jonka kautta me määritellään laatutiedon arvo asiakkaalle. Mutta me määritellään myös laatutiedon arvo toimijoille, esimerkiksi maakuntien käyttöön. Lähtökohta asiakaslähtöisyydessä on, että avoimuus mahdollistaa läpinäkyvyyden, kun taas läpinäkyvyys mahdollistaa tiedon valintojen tueksi. Ja osallisuus- ja uudenlaiset toimijaroolit öö, ovat myös laaturekisterin kehittämistyössä keskeisiä. Asiakkaan rooli omassa hoidossa tiedon tuottajana ja käyttäjänä vahvistuu. Yhteinen ja osallistava ote vahvistaa yhteistä tekemistä. Ja asiakaspalvelun tarjonnan kohteesta kohti valitsijaa on kuitenkin se suunta tulevaisuuden, jossa myös tässä hankkeessa mennään. On myös joitakin suosituksia, joita voi jo tässä vaiheessa hanketta asiakaslähtöisen toimintakulttuurin rakentamiseen antaa. Tulee asemoida laatutiedon kirjaaminen yhteiseksi asiaksi. Me etsitään sellaista öm, yhteistä sopimusta siitä, miten kirjataan, miten toimitaan, kuka kirjaa, mitä, miten ja milloin. Ja jos tätä yhteistä, yhteisiä pelisääntöjä ei sovita, vertaisarviointi voi jäädä hataralle pohjalle. Mitä paremmin me onnistutaan sanottamaan yhteinen kieli ja yhteiset sopimukset, sitä paremmin me päästään vertailua tekemään, tekemään vertaisarviointia ja kehittämään suomalaista terveydenhuoltoa. Meidän tulee asettaa yhteinen tavoite kehittää ja lisätä asiakkaalta kerättävää laatutietoa ja myöskin määritellä asiakkaalta kerättävän laatutiedon määrä ja laatu. Kysytään oikeita asioita, ei liiaksi potilasta rasittain, vaan oikeasti kohdennettuja kysymyksiä siitä, mikä hyödyttää asiakkaan, asiakkaan terveyden tilaa, hyvinvointia ja hänen hoitoansa. Ja yhteiskehittäminen ja osallistaminen otetaan pysyväksi osaksi myös laatutyötä. Ja laaturekistereiden kehittäminen tähtää siis tulevaisuuteen laatutiedon yhtenäistämiseksi ja lisää, lisäämiseksi. Digimahdollisuudet ovat myös meillä yksi avain kehittää laatua. Kiitos tästä mun puolesta.